Siitä se alkaa muodostumaan pikkuhiljaa. Se on tasan 2 metrin keittiö. Semmonen siitä tulee. Tuohon voisi kyllä tuohon kulmaukseen vielä yhden jotenkin sovitella yhden vetolaatikosta himmelin semmoisen 40 senttiä syvän. Mutta katsotaan nyt. Mä olen tässä itse asiassa kyllä tekemässä teille ruokavinkkiä. Niitä ei ole tullut pitkään aikaan noita ruokavinkkejä ja YouTube-lapset tarvitsevat voimakasta hyvää ravintoa. Niin teenpä nyt sitten tässä tällaisen, kun on täältä ruokaa tulossa näin lauantai-päivän vatsan täyttäjäksi. Siinä mulla on viikolla dyykattua parsakaalia, samoin nämä perunatkin on dyykattu jo huomattavasti aikaisemmin, mutta minä keittelin ne tuossa viikolla. Kaupasta minä kipasin ostamassa ruokakermaa ja tosiaan tämän purjosipulin, mikä tuolla on kiehumassa. Laitoin sinne, ai kun sieltä tulee herkulliset tuoksut, laitoin sinne yhden kuution kasvisliemikuutiota. Odottelen tuossa, kun se kiehahtaa, niin purjo tulee hyvin nopeasti. Ja sitten mä vaan silppuan sinne perunat ja kaadan ton parsakaalin ja annan taas kiehahtaa. Sitten mä soseutan sen tällä maalin soseuttimilla, millä myös nämä ruokavinkkisysteemit onnistuu. Tässä on hyvä, kun tässä on metallia tää sekotin osa, niin se kestää kuumuuttakin jonkin verran. Nyt tässä vaan aletaan odottelemaan, koska kiehuu kattila ja sinne voi laittaa sitten vähän, mulla on täällä tämmöstä tujumpaa chiliä. Mihin mä nyt laitoin sen? Kyllä se täällä jossain on. Minne mä nyt sen laitoin? Mulla oli tuolla. Mä etsin, että onks mä kauppaa unohtanut. Tossa noin. Tuommoista oikein hottiskamaa. Sitä mä laitan sinne sitten joukkoon. Jogurttikin muuten säilyy yllättävän hyvin. Mä tänä aamuna söin semmoisen 0,5 litran pönäkän tuon 16.2. Totakin mä uskallan kyllä varmasti maistella. Se oli nimittäin vielä vanhempaa se jogurtti, minkä mä tänä aamuna söin. Ja ihan hyvältä maistu. Tää tulee nopeasti ja yksinkertaisesti tämä ruokalaji. Ja on terveellistä. Nyt on sitten tämän eväksen maistelu seuraavaksi vuorossa. Tää on kyllä hyvä ja taloudellinen ja todella maittava ruoka. Minä ainakin olen aina tykännyt, kun opin tuntemaan tämmöisen sosekeiton. Että olisi pitänyt nuorempana jo syödä tämmöisiä sosekeittoja ja jättää ne karkit vähän vähemmällä. On tää niin terveellistä ja hyvää. Maistaa, onko suolat kohdallaan. On hyvä. Mä laitoin, en loppujen laittanut paljon mitään suolaa siinä, kun mulla oli noin parsakaalit, niin ne oli jo keitetty vähän turhan suolaisessa vedessä, niin siihen ei sitten tarvinnut tähän sosekeittoon enää sitä suolaa. Maistaa sitä chilin kanssa. Joo, hyvää tuotetta maistuu ton keiton kanssa.